Oppitunti 1. Ostosvalinnat. Keskustassa on kaikki mitä tarvitsen shoppailuun. Kuulostaa hyvältä. Millaisissa kaupoissa sinä tykkäät käydä? Siellä on ainutlaatuisia putiikkeja, kirjakauppoja ja jopa artesaaniruokamarkkinoita. Rakastan paikallisia putiikkeja. Niillä on usein niin mielenkiintoisia tuotteita. Kyllä. Voit löytää ainutlaatuisia kappaleita, joita et saa netistä. Se on totta. Yleensä ostan kuitenkin netistä mukavuuden vuoksi. Verkko-ostosten tekeminen on todella kätevää, etenkin kiireisillä aikatauluilla. Kyllä. Mutta joskus kaipaan kauppojen selaamista. Ymmärrän. Tuotteiden fyysisessä näkemisessä ja koskettamisessa on jotain erityistä. Juuri niin. Lisäksi usein löydät avuksesi ystävällistä henkilökuntaa. Se on mukava puoli henkilökohtaisessa shoppailussa. Se tekee kokemuksesta nautinnollisemman. Tuntuuko sinusta koskaan siltä, että valinnanvaraa on liikaa, kun teet ostoksia keskustassa? Joskus. Niin monien vaihtoehtojen keskellä päätöksenteko voi olla vaikeaa. Olen samaa mieltä. Teen usein listan ennen ostoksille lähtöä pysyäkseni keskittyneenä. Kuulostaa fiksulta strategialta. Se auttaa välttämään impulssiostoksia. Kyllä. Ja se säästää aikaa, mikä on aina plussaa. Joten, pitäisikö meidän mielestäsi tutkia yhdessä enemmän paikallisia kauppoja? Ehdottomasti. On hauskaa löytää uusia paikkoja ja tukea paikallisia yrityksiä. Hienoa. Suunnitellaan pian ostospäivä. Oppitunti 2. Aurinkoenergian hyödyt. Olen kuullut, että aurinkopaneelit voivat jopa tuottaa ylimääräistä sähköä. Kyllä, se on totta. Se on vaikuttava ominaisuus aurinkoteknologiassa. Miten se tarkalleen ottaen toimii? Kun aurinkopaneelit keräävät enemmän auringonvaloa kuin tarvitset, ne voivat lähettää ylimääräisen sähkön takaisin verkkoon. Joten tavallaan asunnon omistajat voivat ansaita rahaa aurinkopaneeleillaan. Juuri niin. Sitä kutsutaan nettomittaukseksi. Sen avulla saat hyvityksen tuottamastasi ylimääräisestä energiasta. Kuulostaa fiksulta investoinnilta. Onko monissa kodeissa aurinkopaneeleja? Kyllä. Yhä useammat ihmiset siirtyvät uusiutuvaan energiaan. Ymmärrän kyllä miksi. Se pienentää sähkölaskuja ja hyödyttää ympäristöä. Ehdottomasti. Lisäksi se vähentää riippuvuutta fossiilisista polttoaineista. Oletko harkinnut aurinkopaneelien asentamista kotiisi? Olen ajatellut sitä. Pitkäaikaissäästöt ovat varsin houkuttelevia. Entä alkukustannukset? Onko niiden asentaminen kallista? Se voi olla, mutta usein on saatavilla kannustimia ja verohyvityksiä. Se tekee siitä helpommin saavutettavan. Minun pitäisi tutkia vaihtoehtoja alueellamme. Kyllä. Kannattaa tutustua asiaan. Monet yritykset tarjoavat myös rahoitussuunnitelmia. Arvostan näkemyksiäsi. Aurinkoenergia vaikuttaa hyvältä ratkaisulta. Niin todellakin.
Uusiutuvan energian omaksuminen voi johtaa kestävämpään tulevaisuuteen. Kannustetaan muitakin harkitsemaan aurinkoenergiaa. Oppitunti 3. Terveellisiä välipalaideoita. Oletko koskaan miettinyt, miten välipalat voivat oikeasti olla terveellisiä? Ehdottomasti. Olen havainnut, että pähkinät ovat erinomainen valinta. Ne ovat ravitsevia ja melko täyttäviä. Pähkinät ovat ihania. Kummasta pidät enemmän? Pidän eniten manteleista. Ne ovat täynnä vitamiineja ja kivennäisaineita. Olen samaa mieltä. Mantelit ovat ihania. Oletko koskaan maistanut niitä jogurtin kanssa? Olen. Se luo fantastisen yhdistelmän makuja ja koostumuksia. Kuulostaa herkulliselta. Entäpä tuoreet hedelmät? Tuoreet hedelmät ovat loistava lisä. Ne lisäävät luonnollista makeutta mihin tahansa välipalaan. Voisin kuvitella, että jogurtin ja marjojen yhdistäminen olisi herkkua. Niin on. Jogurtin kirpeys täydentää marjojen makeutta täydellisesti. Entä jos lisäisit pähkinöitä tuohon seokseen? Se nostaisi herkun tasoa entisestään. Rapea elementti on aina mukavaa. Tykkään siitä, kuinka monipuolisia nämä naposteltavat voivat olla. Kyllä, voit sekoittaa ja yhdistellä luodaksesi joka kerta jotain uutta. Oletko kokeillut erilaisia hedelmiä ja pähkinöitä? Olen. Tein kerran parfaitin, jossa oli kerroksittain jogurttia, mangoa ja saksanpähkinöitä. Kuulostaapa ihanalta. Minun täytyy kokeilla tuota pian. Sinun pitäisi. Se on sekä virkistävää että tyydyttävää. Mikä on mielestäsi paras aika terveelliselle välipalalle? Milloin vain? Iltapäivä on täydellinen aika pitää energiatasot korkealla. Olen täysin samaa mieltä. Terveelliset välipalat ehdottomasti parantavat tuottavuutta. Juuri niin. Se on sekä terveyden että maun kannalta win-win tilanne. Lisään ehdottomasti näitä naposteltavia ruokavaliooni lisää. Oppitunti 4. Varauksen dilemma. Olen päättänyt yöpyä Hotel Lauantai Charmintissa tulevalla matkallani. Kuulostaa ihanalta. Milloin aiot saapua? Saavun ensi perjantaina. Voisitko tehdä varauksen puolestani? Totta kai. Kuinka monta yötä aiotte viettää? Aion jäädä 3 yöksi. Toivottavasti se ei ole ongelma. Ei ollenkaan. Pidätkö jostain tietyn tyyppisestä huoneesta? Arvostaisin huonetta, josta on mukava näköala. Ehkä merinäköala. Loistava valinta. Ehdotan sitä teille. Kiitos. Olisin erittäin kiitollinen, jos voisit hoitaa tämän. Ole hyvä. Hoidan sen heti. Entä jos heillä ei ole varausta? Tarkistan vaihtoehtoja lähistöltä, varmuuden vuoksi. Arvostan ahkeruuttasi. On rauhoittavaa tietää, että minulla on apuasi. Nautin auttamisestasi. Se saa minut tuntemaan itseni tärkeäksi.
Olet todella tärkeä. En pystyisi tähän ilman sinua. Oletpa todella kiltti. Pidän sinut ajan tasalla varauksen tilasta. Ole hyvä ja tee se. Odotan innolla tätä matkaa. Siitä tulee seikkailu. Onko sinulla muita suunnitelmia siellä ollessasi? Toivon pääseväni tutustumaan paikallisiin nähtävyyksiin ja nauttimaan herkullisesta ruuasta. Kuulostaa upealta. Sinun täytyy ehdottomasti kokeilla siellä olevia mereneläviä, niiden sanotaan olevan poikkeuksellisen hyviä. Otan neuvosi vaarin. Kiitos ehdotuksistasi. Oppitunti 5. Soutuperintö. Oletko koskaan miettinyt, miten soudusta tuli merkittävä urheilulaji Kanadassa? Olen miettinyt sitä. Vaikuttaa aika kiehtovalta, eikö totta? Todellakin. Kaikki alkoi uudisasukkaiden mukanaan tuomista englantilaisista perinteistä. Se on järkevää. Soutaminen on täytynyt olla tapa pitää yhteyttä kotimaahansa. Ehdottomasti. Varhaiset kanadalaiset omaksuivat sen ja tekivät siitä urheilukulttuurinsa perustan. Voin kuvitella heidän kilpailevan järvillä, täynnä intoa ja henkeä. Kyllä, ja soutajien keskinäinen toveruus on täytynyt olla jotain erityistä. Voin kuvitella heidän kannustavan toisiaan. Sen on täytynyt olla melkoinen näky. Ja kuvittele kilpailuja. Niiden on täytynyt vetää puoleensa paljon yleisöä. Kilpailujen jännityksen on todellakin täytynyt olla tarttuvaa. On kiehtovaa, miten urheilu voi yhdistää ihmisiä jopa eri kulttuureista käsin. Juuri niin. Soudusta tuli silta perinteiden ja uusien alkujen välillä. Älkäämme myöskään unohtako kaikkialle syntyneiden soutuseurojen vaikutusta. Näiden seurojen on täytynyt olla merkittävässä roolissa lajin edistämisessä. Kyllä, ne tarjosivat yhteisön harrastajille kokoontua ja kilpailla. Mietin, onko noista alkuperäisistä klubeista enää olemassa tänä päivänä. Jotkut kyllä. Heillä on rikas historia ja he jatkavat lajin vaalimista. Onpa ihanaa, että tällaiset perinteet kestävät aikaa. Niin todellakin. Soutu on edelleen osoitus sinnikkyyden ja yhtenäisyyden hengestä. Olen samaa mieltä. On huomionarvoista, miten yksinkertainen vene voi kantaa mukanaan tällaista perintöä. Se on todellakin perintö, jota kannattaa juhlia sekä Kanadassa että muualla. Oppitunti 6. Muinaiset teoriat. Oletko koskaan miettinyt, kuinka monta ideaa on peräisin antiikin Kreikasta? Totta kai. Heidän panoksensa tieteeseen ja filosofiaan ovat merkittäviä. Erityisesti yksi teoria muutti tapaamme ymmärtää maailmaa. Viittaatko alkuaineiden teoriaan? Juuri niin. Sen teki tunnetuksi muinainen kreikkalainen tiedemies. Se tiedemies oli Empedokles, eikö niin? Kyllä, hän esitti, että kaikki koostuu 4 elementistä: maasta, vedestä, ilmasta ja tulesta. On kiehtovaa, miten nämä ideat loivat pohjan modernille tieteelle. Todellakin. Hänen teoriansa vaikuttaa yksinkertaiselta nykypäivän standardeihin verrattuna. Se oli kuitenkin aikansa vallankumouksellinen. Kuvittele, että tällaisista käsitteistä voisi keskustella ilman modernia teknologiaa.
Voin vain kuvitella, millaisia keskusteluja heidän on täytynyt käydä. He olivat todennäköisesti melko intohimoisia. Tiede oli mysteeri tuolloin. Ehdottomasti. Jokainen löytö on varmasti tuntunut valtavalta. Mikä mielestäsi inspiroi Empedokleen kehittämään teoriansa? Uteliaisuutta, uskon. Hän pyrki selittämään ympäröivää maailmaa. Uteliaisuus on voimakas motivaattori. Se ajaa innovaatioita. Kyllä, se on. Ilman tällaisia ajattelijoita emme olisi tässä pisteessä, jossa olemme tänään. Totta. Heidän ideansa raivasivat tietä tuleville tiedemiehille. On uskomatonta, miten tieto karttuu ajan myötä. Jokainen sukupolvi oppii menneisyydestä. Ja juuri se tekee tieteestä niin jännittävää. Mietin, mitä nykyaikaisia teorioita pidetään tulevaisuudessa ikivanhoina. Tuo on kiehtova ajatus. Tiedon kiertokulku jatkuu. Todellakin. Seisomme jättiläisten harteilla. Oppitunti 7. Musiikin taika. Täytyy sanoa, että kitara kuulostaa todella hyvältä. Niin todellakin. Musiikki luo niin ihanan tunnelman. Minusta on mahtavaa, kuinka monipuolinen kitara voi olla. Ehdottomasti. Se voi soittaa mitä tahansa klassisesta musiikista rockiin. Oletko koskaan itse kokeillut kitaran soittoa? Olen yrittänyt sitä. Taitoni ovat kuitenkin vielä melko alkeelliset. Se on loistava alku. Jokainen aloittaa jostain. Olet oikeassa. Ihailen niitä, jotka osaavat soittaa kauniisti. Se vaatii harjoittelua, mutta on uskomattoman palkitsevaa. Voin kuvitella. Millaista musiikkia sinä tykkäät soittaa? Nautin kansanmusiikin soittamisesta. Siinä on ihana tarinankerrontaelementti. Kuulostaa kiehtovalta. Haluaisin kuulla sinun soittavan joskus. Pelaisin mielelläni sinulle. Se olisi hauska kokemus. Voin vain kuvitella. Kirjoitatko myös omia kappaleitasi? Kirjoitan toisinaan sanoituksia. Melodioiden säveltäminen on kuitenkin haastavampaa. Se on ymmärrettävää. Musiikin kirjoittaminen on itsessään taidemuoto. Niin todellakin. Onko sinulla suosikkikappaletta, jossa on kitara? Rakastan Beatlesin Blackbirdia. Kitaratyöskentely on yksinkertaisesti lumoavaa. Se on klassikko. Melodia pysyy mukanasi pitkään sen päättymisen jälkeen. Todellakin. Musiikilla on maaginen kyky yhdistää ihmisiä. Olen samaa mieltä. Se voi herättää niin voimakkaita tunteita kaikissa. Se on yksi syy, miksi rakastan musiikkia niin paljon. Musiikki todella rikastuttaa elämäämme niin monella tapaa. Oppitunti 8. Ystävyyden arvo. Oletko koskaan tajunnut, kuinka tärkeää on tukea toisiamme? Se todellakin merkitsee paljon. Ystävyydessä on kyse toisten tukemisesta. Juuri niin. Mielestäni neuvot ovat yksi suurimmista lahjoista, joita voimme antaa.
Olen samaa mieltä. Hyvä neuvo voi muuttaa kaiken. On lohduttavaa tietää, että voimme luottaa ystäviin vaikeina aikoina. Kyllä, se tekee haasteista vähemmän pelottavia, eikö niin? Todellakin. Se, että joku pitää puoliasi, on uskomattoman rauhoittavaa. Ja joskus tarvitsemme vain kuuntelevan korvan. Ehdottomasti. Joskus meidän täytyy vain purkaa turhautumistamme. Ymmärrän täysin. Tuntuu hyvältä jakaa ajatuksiamme. Ja se auttaa saamaan näkökulmaa toiselta ihmiseltä. Se on totta. Ystävät voivat antaa näkemyksiä, joita emme ehkä itse huomaa. Oletko koskaan saanut neuvoja, jotka ovat todella muuttaneet elämäsi? Kylläpä olen. Eräs ystäväni kerran kehotti minua omaksumaan intohimojani täysin määrin. Tuo on loistava neuvo. Intohimojen seuraaminen voi johtaa onnellisuuteen. Kyllä, ja olen siitä lähtien ajanut kiinnostuksen kohteitani epäröimättä. On hämmästyttävää, miten muutama ystävällinen sana voi motivoida meitä. Todellakin. Se on ystävyyden ja tuen voima. Vaalimme ystävyyttämme. Se on korvaamattoman arvokasta. Tunnen samoin. On mukava tietää, että olemme tässä yhdessä. Tässä on paljon lisää kannustuksen ja naurun hetkiä. Oppitunti 9. Täydellisen majoituksen valitseminen. Olen kuullut, että siellä on useita viihtyisiä aamiaismajoituksia, joista valita. Kyllä, ja ne tarjoavat usein viehättävän tunnelman. Se on totta. Bed and breakfast voi tuntua kodilta poissa kotoa. Juuri niin. Henkilökohtaiset yksityiskohdat tekevät kaiken eron. Oletko koskaan yöpynyt aamiaismajoituksessa? Olen. Aamiainen oli herkullinen. Mitä he tarjoilivat? Heillä oli kotitekoisia leivonnaisia ja tuoreita hedelmiä. Se oli juhlaa. Kuulostaa taivaalliselta. Myös boutique-hotellit voivat olla varsin viehättäviä. Todellakin. Niillä on usein ainutlaatuisia malleja ja teemoja. Nautin boutique-hotellien tarjoamasta luonteesta. Niillä on varmasti omaleimainen tyylinsä. Pidätkö jommastakummasta enemmän kuin toisesta? Mielestäni se riippuu mielialasta. Joskus kaipaan bed and breakfast majoituksen intiimyyttä. Ymmärrän. Toisinaan boutique-hotellin ylellisyys on houkuttelevaa. Ehdottomasti. Molemmissa vaihtoehdoissa on oma viehätyksensä. Oletko löytänyt jotain erityisiä paikkoja, joita harkitset? Siellä on ihana bed and breakfast, jossa on kauniit puutarhat. Kuulostaa ihanalta. Puutarhanäkymä olisi todella rentouttava. Kyllä, se olisi täydellinen aamukahvin siemailulle. Entäpä se boutique-hotelli? Yhdessä on kattoterassi, jolta on upeat näkymät kaupunkiin. Se on loistava vaihtoehto. Auringonlaskun sieltä täytyy olla henkeä salpaava. Voin vain kuvitella. Se olisi täydellinen tausta romanttiselle illalle. Kumman tahansa valitsetkin, olen varma, että siitä tulee ikimuistoinen kokemus. Olen samaa mieltä.
Molemmat paikat kuulostavat siltä, että ne tarjoaisivat ihanan yöpymisen. Oppitunti 10. Korruption ymmärtäminen. Oletko huomannut, kuinka korruptio näyttää olevan itsepintainen ongelma monissa yhteiskunnissa? Kyllä, se on valitettavasti järkevää. Ihmiset vaativat usein enemmän kuin mitä he ovat valmiita eteen tekemään töitä. Juuri niin. Se luo kierteen, jota on vaikea katkaista. Monet ihmiset tuntevat oikeutensa oikotiehin, eikö niin? Niin tekevät. On turhauttavaa nähdä, miten tämä vaikuttaa luottamukseen instituutioihin. Luottamus on välttämätöntä terveelle yhteiskunnalle. Ilman sitä kaikki kärsii. Mietin, miksi jotkut ihmiset valitsevat korruption rehellisyyden sijaan. Joskus kyse on selveytymisestä. Ihmiset saattavat tuntea olonsa epätoivoisiksi. Tuo on pätevä pointti. Taloudelliset paineet voivat johtaa huonoihin valintoihin. Kyllä, ja uskon koulutuksen olevan tässä merkittävässä roolissa. Samaa mieltä. Ihmisten kouluttaminen etiikasta voi luoda rehellisemmän yhteiskunnan. On tärkeää vaalia arvoja jo nuoresta iästä lähtien. Kuinka voimme kannustaa ihmisiä hylkäämään korruptoituneita käytäntöjä? Avoimet keskustelut korruption seurauksista voisivat auttaa. Myös hallinnon läpinäkyvyys on elintärkeää. Ihmisten on nähtävä vastuullisuutta. Ehdottomasti. Kun johtajat toimivat rehellisesti, se inspiroi muita. Se on haastava taistelu, mutta muutos on mahdollinen. Kyllä, ja jokainen pienikin ponnistus on tärkeä. Yhdessä voimme ajaa parempaa tulevaisuutta. Todellakin. Se alkaa tiedostamisesta ja toiminnasta. Kohti maailmaa, jossa rehellisyys voittaa korruption. Oppitunti 11. Urheilu ja taidot. Oletko koskaan huomannut, kuinka monesta aktiviteetista tässä puistossa on kyse? Kyllä, se on ihanaa. Joskus näen ihmisten pelaavan baseballia siellä. Tykkään myös pelata baseballia. Se on tosi hauskaa. Kuulostaa jännittävältä. Rehellisesti sanottuna olen tottuneempi tenniksen kanssa. Oikeasti. En tiennytkään, että pelaat tennistä. Kyllä, olen erittäin hyvä tennispelaaja, jos saan niin sanoa. Vaikuttavaa. Mistä pelistä pidät eniten? Rakastan käytettyä strategiaa. Se on kuin päässä pelattua sakkia. Näen sen. Jokainen liike vaatii huolellista harkintaa. Juuri niin. Ja se on myös loistava treeni. Voin kuvitella. Kuinka usein harjoittelet? Yritän pelata ainakin 2 kertaa viikossa. Se pitää minut terävänä. Tuo omistautuminen on ihailtavaa. Oletko koskaan osallistunut turnauksiin? Olen osallistunut muutamiin paikallisiin turnauksiin. Ne olivat jännittäviä. Veikkaan, että olivat. Kilpailu lisää jännitystä entisestään. Niin todellakin. Adrenaliiniryöppyä on vaikea voittaa. Pelaatko mieluummin kaksinpelejä vai nelinpeliä? Nautin molemmista, mutta sinkkuelämä tarjoaa henkilökohtaisemman strategian.
Se on järkevää. Kaksinpelin voittamisen täytyy tuntua palkitsevalta. Kyllä se todellakin on. Voittaminen on aina mahtava tunne. Ehkä meidän pitäisi pelata joskus ottelu. Rakastan sitä. Ole vain valmis haasteeseen. Odotan sitä innolla. Kuulostaa tosi hauskalta. Oppitunti 12. Aikataulutuksen tärkeys. Mielestäni aikataulu on välttämätön asioiden organisoimiseksi. Olet täysin oikeassa. Ilman aikataulua on helppo kadottaa ajantaju. Juuri niin. Huomaan usein olevani ylikuormittunut ilman selkeää suunnitelmaa. Se voi olla kaoottista. Hyvä aikataulu auttaa priorisoimaan tehtäviä. Oletko koskaan kokeillut käyttää kalenteria? Olen. Se tekee todella paljon eroa päivittäisten toimien hallinnassa. Olen samaa mieltä. Minusta on tyydyttävää ruksata tehdyt tehtävät pois. Edistyksen visuaalisessa näkemisessä on jotain palkitsevaa. Mitä yleensä sisällytät aikatauluusi? Sisällytän aikatauluuni määräaikoja, kokouksia ja jopa taukoja rentoutumista varten. Loistava idea. Tauot ovat ratkaisevan tärkeitä keskittymisen ylläpitämiseksi. Niin ne todellakin ovat. Lyhyt kävely voi virkistää mieltä. Unohdan usein ajoittaa taukoja. Se johtaa loppuun palamiseen. Se on helppoa. Meidän on muistettava pitää huolta itsestämme. Pidätkö digitaalisia työkaluja parempina kuin paperisia kalenterikaavioita? Molemmilla on omat etunsa. Digitaaliset työkalut ovat käteviä, mutta rakastan asioiden kirjoittamista muistiin. Ymmärrän kyllä. Kynässä ja paperissa on tietty viehätyksensä. Kyllä. Se tuntuu henkilökohtaisemmalta ja mukaansa tempaavammalta. Miten pysyt motivoituneena noudattamaan aikatauluasi? Muistutan itseäni tavoitteistani. Se pitää minut keskittyneenä ja motivoituneena. Se on fiksu strategia. Menestyksen visualisointi voi olla tehokasta. Todellakin. Selkeä aikataulu voi muuttaa kaaoksen harmoniaksi. Nyt parempaa suunnittelua ja tavoitteidemme saavuttamista yhdessä. Oppitunti 13. Muodin perusteet. Uskon, että farkkutakki olisi loistava lisä mihin tahansa vaatekaappiin. Olen samaa mieltä. Denim on niin monipuolinen ja ajaton materiaali. Se voi olla juhlava tai arkipukeutunut tilaisuudesta riippuen. Juuri niin. Ja se sopii hyvin lähes minkä tahansa kanssa. Oletko harkinnut myös nahkatakkia? Nahkatakki on erinomainen valinta. Se lisää tyyliin särmää. Totta. Se voi hetkessä nostaa yksinkertaisen asun paremmaksi. Tykkään siitä, miten molemmat takit voivat luoda erilaisia tunnelmia. Ehdottomasti. Oletko miettinyt asusteita täydentämään niitä? Kyllä. Katseelliset kaulakorut voivat lisätä ripauksen persoonallisuutta. Tuo on loistava idea. Rohkea kaulakoru voi muuttaa tyyliä täysin. Käytin kerran paksua kaulakorua yksinkertaisen paidan kanssa, ja se oli hitti. Asusteet voivat todella tehdä tai rikkoa asun.
Olen täysin samaa mieltä. Ne mahdollistavat henkilökohtaisen ilmaisun. Minkä tyyppisestä näyttävästä kaulakorusta pidät enemmän? Rakastan värikkäitä. Ne tuovat eloa mihin tahansa asuun. Loistava valinta. Väri voi todella piristää ilmettä. Entä sinä? Onko sinulla suosikkiasustetta? Nautin kellojen käyttämisestä. Ne ovat sekä käytännöllisiä että tyylikkäitä. Kellot ovat ajattomia. Ne voivat olla melkoinen keskustelun avaaja. Juuri niin. Muodissa on kyse itsensä ilmaisemisesta. Ja kappaleiden yhdistäminen ja sekoittaminen voi johtaa ainutlaatuisiin tyyleihin. On kiehtovaa, miten muoti kehittyy, mutta pysyy silti henkilökohtaisena. Kyllä. Jokainen yksilö lisää oman tyylinsä trendeihin. Tässä on täydelliset farkku- ja nahkatakit. Oppitunti 14. Tulevaisuuden suunnittelu. Näyttää siltä, että tämä sama vuosi on tuonut mukanaan monia muutoksia kaikille, eikö niin? Todellakin. Olen pohtinut seuraavia askeleitani ja mitä haluan saavuttaa. Kuulostaa kiehtovalta. Mitä olet miettinyt? Harkitsen koulutukseni jatkamista, ehkä maisterin tutkintoa. Se on erinomainen idea. Koulutus voi avata monia ovia. Uskon niin. Haluan parantaa taitojani ja tietojani. Mitä alaa olet kiinnostunut opiskelemaan? Harkitsen ympäristötiedettä. Se on nykyään polttava kysymys. Se on jalo valinta. Maailma tarvitsee lisää ympäristön puolesta puhujia. Kiitos. Olen intohimoinen tekemään muutoksen. Oletko jo tutustunut tiettyihin ohjelmiin? Olen tutkinut muutamia yliopistoja. Joillakin on erinomainen maine. Se on loistava alku. Oletko miettinyt, miten tasapainottaa opiskelu ja työskentely? Aion tehdä osa-aikatyötä opiskelun ohessa. Se on haaste, mutta olen valmis. Päättäväisyytesi on inspiroivaa. Ihailen sitoutumistasi. Kiitos. Entä sinä? Oletko miettinyt seuraavia askeleitasi? Olen harkinnut oman yrityksen perustamista. Kuulostaa jännittävältä. Millaista liiketoimintaa näet? Olen kiinnostunut avaamaan kahvilan, joka keskittyy paikallisiin raaka-aineisiin. Se on loistava idea. Paikallisten viljelijöiden tukeminen on tärkeää. Uskon niin. Haluan luoda yhteisöllisen tilan kaikille. Voin jo kuvitella tunnelman. Kuulostaa ihanalta. Toivon tekeväni siitä totta pian. Intohimollasi olen varma, että onnistut. Kiitos. Meillä molemmilla on jännittäviä matkoja edessämme. Oppitunti 15. Korruption vaikutus. Korruptiolla voi olla tuhoisia vaikutuksia yhteiskuntaan, eikö niin? Ehdottomasti. Esimerkiksi jos yritysten on maksettava lahjuksia voidakseen harjoittaa liiketoimintaa, pelikenttä ei ole tasapuolinen.
Juuri niin. Se luo epäreilun edun niille, jotka ovat halukkaita harjoittamaan epärehellisiä käytäntöjä. Tuo on turhauttavaa. Rehellisillä yrityksillä on vaikeuksia kilpailla. Kyllä, ja se syö luottamusta koko järjestelmään. Luottamus on välttämätöntä terveelle taloudelle. Ilman sitä kaikki kärsii. Oletko huomannut, miten korruptio voi tukahduttaa innovaatioita? Olen. Kun resursseja ohjataan lahjuksiin, niitä ei käytetä kehitykseen. Juuri niin. Se estää edistystä ja kasvua useilla eri aloilla. Ja se voi johtaa myös korkeampiin hintoihin kuluttajille. Ehdottomasti. Kun yritykset tekevät oikoteitä säästääkseen rahaa, me kaikki maksamme siitä hinnan. Se on noidankehä, jota on vaikea rikkoa. Mitä mielestäsi voidaan tehdä tämän ongelman torjumiseksi? Uskon, että läpinäkyvyys on avainasemassa. Yritysten on oltava vastuullisia. Hyvä pointti. Selkeät säännökset voivat ehkäistä korruptiota. Myös koulutuksella on merkittävä rooli. Ihmisten on ymmärrettävä korruption seuraukset. Olen täysin samaa mieltä. Eettisen käyttäytymisen edistäminen liike-elämässä on olennaista. Se on yhteinen ponnistus. Jokaisella on oma osansa. Kohti tulevaisuutta, jossa rehellisyys voittaa korruption. Oppitunti 16. Tehokkuuden parantaminen. Mielestäni meidän pitäisi selvittää, voidaanko tässä hankkeessa saavuttaa tehokkuusetuja. Kuulostaa järkevältä. Prosessimme virtaviivaistaminen voisi säästää meiltä aikaa. Juuri niin. Mitä osa-alueita mielestäsi on parannettava? Uskon, että tiimien välinen kommunikaatio voisi olla tehokkaampaa. Hyvä pointti. Selkeä viestintä estää väärinkäsityksiä. Ehkä voisimme järjestää säännöllisiä tapaamisia, jotta kaikki pysyisivät ajan tasalla. Pidän ideasta. Jatkuvat päivitykset voivat parantaa yhteistyötä. Lisäksi voisimme käyttää projektinhallintatyökaluja edistymisemme seuraamiseen. Kyllä. Nuo työkalut voivat auttaa meitä seuraamaan tehtäviä ja määräaikoja tehokkaasti. Voimmeko myös kannustaa tiimin jäseniä jakamaan parannusideoitaan? Ehdottomasti. Kaikkien osallistaminen edistää omistajuuden tunnetta. Se antaa meille myös mahdollisuuden kerätä erilaisia näkökulmia projektista. Olen samaa mieltä. Eri näkökulmat voivat johtaa innovatiivisiin ratkaisuihin. Entä työmäärä? Pitäisikö meidän harkita tehtävien uudelleenjakoa? Kuulostaa viisaalta. Tasapainon ylläpitäminen voi parantaa tuottavuutta. Ja se estää loppuunpalamista, mikä on ratkaisevan tärkeää pitkän aikavälin menestykselle. Juuri niin. Tyytyväiset tiimin jäsenet ovat tehokkaampia. Mietitäänpä myös määräaikoja. Ovatko ne realistisia? Hyvä pointti. Meidän tulisi asettaa saavutettavissa olevia tavoitteita moraalin ylläpitämiseksi. Ehkä voisimme luoda palautejärjestelmän tehokkuutemme säännölliseksi arvioimiseksi. Se on erinomainen strategia. Jatkuva parantaminen on avainasemassa. Kohti tehokkaampaa ja tuottavampaa projektia.
Todellakin. Yhdessä voimme saavuttaa upeita tuloksia.